Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa sunnuntai aamua kaikille. Tässä päivän lounas valmistuu, eli ossua paistelen ja näissä on suolaa. Ja lisukkeet tähän sitten, tähän paistettuun sipuliin tohon ja uusia perunoita. Uudet perunat on ruotsalaista alkuperää. Mutta ihan syötäviä, mutta ei siinä nyt semmoinen kesänmaku vielä ole noissa, että sen kyllä hyvin huomaa, mutta kyllä niitä pystyy syömään. Ja pystyykin. Eli tässä lounasta valmistetaan ja vähän sipulia kärvennetään, mutta mä nyt lopetan kuvaamiseen, että pystyn vähän noita liikuttaa noita sipuleita. Mukavaa päivänjatkoa kaikille katsojille.